Konneveden urheilijat on aktiivinen seura, joka tarjoaa monipuolisesti harrastusmahdollisuuksia Konneveden kuntalaisille. Tämä seura on muuten mukana myös Konnevesipäivien järjestämisessä. Tänään Intona liikkeelle sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Konneveden urheilijoiden toimintaan. Tervetuloa mukaan. Ollaan saavuttu tänne Konneveden kuntopisteeseen. Ja Jukka Varis, tämä ei varmaankaan ole pelkästään painonnostojaoston käytössä, vaan ketkä tätä kaikki käyttää? Tämä on yleinen kuntosali, että täällä voi käydä kaikki konnevetiset ja miksi ei ohikulkijatkin jos niin haluaa. Mutta Konneveen urheilijoiden kannalta niin lähinnä sitä hyödyntää eniten nämä urheilijat harjoituksissa ja sitten ihan kuntoilijat. Konneveden urheilijoilla oli aika monta jaostoa. Mitä kaikkia teiltä löytyy? No meillähän on varsinaisia lajijaostoja löytyy tuota niin, neljä tämmöistä yksilöurheilujaostoa, eli hiihto, suunnistus, sitten on yleisurheilu ja tämä painonnosto, joille painonnostelijoille on kyllä oma paikka, että ne ei täällä nosta niitä isoja painoja tietenkään. Mm. Tämä on enemmän tämmöisen niin harjoittu. No, sitten on jalkapallojaosto ja, ja sitten on tämmöinen pallolujaosto nimellä oleva jaosto, jossa on useampia lajeja. Siellä on lentopalloa ja pesäpalloa ja salibändiä. Ja, ja tuota, sitten on harrasteliikunnan jaosto, joka on tämmöinen nimensä mukaan niin kuin ihan tämmöisille harrastelijoille tarkoitettu mm. kaikenneköstä. kaiken Ja teidän toiminta näyttää todella monipuoliselta. Sieltä löytyy vaikka mitä. Ja jotenkin tulisi mieleen, että se on enemmänkin kyseessä tämmöinen niin kuin koko kylän yhteinen harrastusprojekti tietyllä tapaa, mikä, mikä kokoaa sitten myös yhteen ihmisiä. No joo, näin, näin, Me se itsekin nähdään, että jokuhan voisi sanoa, että tämä on tämmöinen sillisalaatti, että kun on vaikka minkälaista tuota viritystä, mutta se on nyt, tämä on yli 80-vuotias seura, niin se on aikojen kuluessa sitten muodostunut tämmöiseksi ja, ja tota, semmoinen mahdollisuus, että tämän kokoisessa kunnassa niin olisi kovin paljon erikoisseuroja, niin se ei kyllä toimi. Mm. Eli kyllä se on parempi että ne on kerätty tähän niin onhan täällä sitten Konneveden moottorikerho, joka on kovasti menestynyt ja, ja tuota tunnettu ympäri Suomea ja Konneveden ampujatkin, mutta, mutta, kyllä kaikki muut lajit sitten kulkee nyt meidän, mm. meidän huomassa. Mm. Minkälaisia saavutuksia Konneveden urheilijoilla on? No, tota, emme tiedä, siinäpä se on vähän vaikea kysymys. Voisi sanoa niin, että kun 80 vuotta on seura täällä toiminut, niin kyllähän Tuota, jäseniä on ollut hirveän määrä ja ne on harrastanut toiset enemmän, toiset vähemmän sitten tätä urheilua ja usko sitten kaikki on siitä saanut jotakin. Että, mm. että, että mutta että jos nyt ihan näitä kilpailusaavutuksista puhutaan, niin Joo. tuo Markkasen Terhi on seuran paras urheilija kautta aika, jos katsotaan, että hän on olympialaissa ollut Suomen edustajana, niin se on kuitenkin semmoinen aikamoinen saavutus, niitä ei ihan joka seurallakaan ole ampuma hiihtoon harrasti silloin ja oli Albertille olympialaisissa. Naisten viestijoukkueessa, oli jo viiden sijaa, että ihan hyvä sijoituskin. Hieno sijoitus. Ja sitten, tota, sittenhän meillä on näitä Suomen mestareita ja maailman mestareita ja Euroopan mestareita eli lajeissa. Mutta yksi iso saavutus on tietysti se, että on tarjottu sitä liikuntamahdollisuutta ja siitä on monille tullut semmoinen elämäntapa, että se on ihan hyvä juttu minusta. Joo, oikein oiva. Miten sitten, jos, jos tuota niin, niin ei oikein osaa valita, että mitä lähtisi harrastaan tai mistä jaostosta se löytyy, niin, niin minkälaisia ohjeita antaisit siihen no. oman lajin löytämiseen? No minusta se olisi tärkeää, että, että tuota, voisi käydä kokeilemassa vähän eri la lajeja. Ja sitten kyllähän se sitten huomaa, että mikä rupeaa kiinnostamaan. Että. Mm. Ja löytyykö teillä esimerkiksi Konneveden urheilijoiden sivuilta sellaisia esittelyitä, mistä pystyisikään vähän tutustumassa lajiin tai yhteystietoja, että kenelle soittaa? No yhteystietoja löytyy kyllä. Tietysti sinne voisi, meillä on nyt oikeastaan aika uudet nuo kotisivut ja kyllähän sitten tietysti joka haluaa, niin, niin, niin näiden lajiliittojen sivuillahan on kovinkin hyvin sitten tätä tietoa. Että... No, täytyy varmaan laittaa sinne ne linkit, että pääsee sitten halutessaan sinnekin. Mutta paras olisi kuitenkin tulla mukaan, niin silloin pääsisi niin kuin mm. näkisi, mitä se oikeasti teo. on. se. Mulla on tässä käsissäni Aalto ja Lehti, mikä on Konneveden urheilijoiden 80-vuotisjulkaisu. Reijo, kerrotko, mitenkä on 80 vuotta tullut täyteen Konneveden urheilijalla? No, tuo seuran symboli, tunnus, Aalto kertoo pitäjän runsaiden vesistöjen ja vuolaiden koskien liikkeestä ja symboloi seurankin perustehtävää, eli innostaa jäseniä ja kuntalaisia liikkumaan ja hoitamaan tällä tavalla kuntoaan. Ja toisaalta toinenkin symbolinen merkitys sillä on urheilus, Seuratoiminta, niin kuin elämäntoiminnat muutenkin, on aaltomaisia. Meilläkin 1930 perustetun seuran ensimmäinen menestyslaji innokkaimmin harrastettu oli hiihto. 50-luvulla menestyivät erityisesti suunnistajat, no yleisurheilijat. Ensimmäiset yleisurheilun Suomen saavutettiin 60- ja 70-luvun vaihteessa, mutta 80-luvulla löytyy sitten maan parhaita kävelijöitä täältä. No, sitten painonnostajat ovat olleet nyt viime vuosikymmeninä, parin viime vuosikymmenen aikana menestyksekkäitä. Kahva kuula on uusi laji, joka on vallannut Suomen. Ja erityisesti naiset ovat sen ottaneet kuntoilu- ja kunnanhoito lajikseen. Tällä vuosituhannella palloilut ovat rynnistäneet kovasti. Jalkapalloilijat etenkin ovat satin komea nurmikenttä, sanovat jotkut Keski-Suomen paras nurmikenttä ja siinä sekä nuoret että vanhemmat harjoittelevat tällaista. Kuulostaa mahtavalta. Teillä on ollut todella monipuolinen tarjonta sieltä hiihdosta lähtenyt ja tänä päivänä Konneveden urheilijoissa on mahdollisuus harrastaa, jos vaikka mitä lajia. Niin tuossa äsken tuli esiin tämä moottorisahauskilpailu. Meillä on takavuosien 70-80-luvun maailmanmestari ja hänen johdollaan on järjestetty nyt sitten maan parhaille metsureille konnevesipäiville tämmöinen taitolaji, joka kokoaa maan parhaat metsurit ja väkeä katsomaan. Parisen tuhatta henkeä suurin piirtein vuosittain on Savotta-areenan laitamilla. Ja sitten Savottamarkkinat ja sitten tämä Savotta-sanomat, jossa seura hankkii varoja itselleen samalla kun tiedottaa sitten keskeisen Suomen väelle siitä, että nyt kannattaa tulla konnevedelle viettämään ranta bluesiin tai poppiin aikaa häyrylärantaan tai markkinoille tai muihinkin merkittäviin ensimmäisen heinäkuun viikon aikana järjestettäviin tapahtumiin. No. Savotta Sanomat oli siis Konnevesipäivien tiedotuslehti. Kyllä. Ja sen on 80-luvun puolivälistä saakka urheilija Turakoin. Konne vedeltä ja häyryllä rannasta niin löydettiin kahvakuulla treenit ja kuukkasen mari. Mitäs tänne treeneihin kuuluu? Mitäs meille oikein hikiistä puuhaa näyttää olevan, varmaan huomaatkin sen. Ja nyt meitä on vähän vähemmän perjantaina vähän hiljaisempi, mutta tiistaina meitä on lähemmä 20, ellei jopa 25. Te, te, te tietysti kaikki vähän eri painoilla, mutta minkä, minkä, verran nämä painet tässä nää, esimerkiksi painaa? Tällä hetkellä mulla on itsellä tässä 12-kiloinen sekä 8-kiloinen. vaihtelen niitä. Minkälaista se on treenata niin kovilla painoilla? No mä itse kilpailen 20 ja 24, että nämä on semmoisia harrastekuuria enemmän tää kokoiset. Okei, okay. minkälainen laji on kahvakuulakilpailu? Kahvakuulakilpailu on semmoinen, että nostetaan aikasarja, aika on 10 minuuttia ja siinä salitaan yksi käinvaihto ja liikkeet on tietyt, että mitä saa tehdä ja sä myös vedät näitä treenejä. Mitenkä on harjoitus täällä konnevedellä saanut porukkaa? No me vedetään Annelin kanssa eli mun äitin kanssa myös muualla. Ja meillä on vähän erikokoisia ryhmiä. sumia, ne on myös tosi semmoinen kova paikka, Joo. missä on paljon porukkaa. Mutta ehdottomasti konnevesi on se ykkönen. Täällä on tosi hyvin lähtenyt ihmiset mukaan. Joo, tämä vaikuttaa ihanalta, ihanalta paikalta tässä rannassa harrastaa. Ei muuta kuin oikein hyvää treenikesää ja onnea sitten kilpailuihin, milloinko meetkää, Milloin on muuta seuraavat? No tällä hetkellä seuraavat on meillä itellä täällä konne vielä heinäkuussa. Et siellä sitten long cycle vetotyöntä kilpailut. Mahtavaa. Lykkyä sinne. Kiitoksia. Kiitos.